Se on Jäntti tässä, moro! Tervetuloa uuden videon pariin. Nyt ollaan kaukana Sodankylän takana täällä Korressa. Tässä oli äsken poroja, mutta ei saatukaan niitä introa. Mutta tervetuloa tämän videon pariin. Tässä metsästellään, nukutaan teltassa. Yöllä voi olla vähän pakkasta, mutta meillä on Kaminalla lämpeävä teltta. Ja pääsette mukaan vähän näkemään sitä, että minkälaisia nämä meidän metsästysreissut on. Meillä on molemmilla metsästyskortti ja harrastetaan tämmöistä. Ei varmaan välttämättä saada edes mitään riistaa, mutta samalla ajellaan vähän Pajerolla tässä ja kävellään tuolla metsässä ja pidetään kivaa pitkä viikonloppu yhdessä. Tervetuloa tosiaan videon pariin. Mikä tilanne Nikolla äsken oli. Oho. Nähtiin kun pari teertä laskeutui tänne ja sitten mä lähdin hiipimään. Mä 100 metriä hiivin ja sitten sitä hyppäskin 5 teertä. Siinä oli poikue, niin sitten tämmösen nuoren ukkoteeren ammuin. Yhden laukauksen ammuin ja yksi tipahti, osuu aika hyvin tuohon ihan keskelle lintuun. Kiva juttu. Nyt saadaan iltapalasta illalla. Pitää varovaisesti ajaa, kun tultiin tuolta äskeiseltä maastolenkiltä poikkeen, vähän offroadia ajettiin, niin vanne on löysty. Meillä rupesi hirmuinen kolina kuulumaan, niin kattokaapa kun lieputtaa. Vielä on kaikki mutterit paikallaan, mutta katsotaan onko kauan. Meillä on vielä pari kilsaa leiriin matka. Voi voi, katsotaan päästäänkö leiriin asti. Nyt mennään sitten näin hiljaa. Meiltä tippuu jo 2 mutteria, en nähnyt minnekä. Meillä on vieläkin, ei olla päästy edes puolta sitä 2 kilometriä. Tää varmaan käyvät taas kirimässä, niitä pystyy sormilla aina välillä kiristä. Eihän minä muistanutkaan, että tuolla on meillä täällä Pajerossa, niin tämä muovimaton alla on pari näitä lokeroita. Niin täällähän meillä on jonkunnäköinen pullotunkki. Ja sitten on avain, joka ei ihan mahu tuohon vanteen reikään, mutta saadaan me tällä kirittyä onneksi vähän näitä. Yes. Pitää varmaan, mä voisin itteni ei nukuta yhtään. Ja mä ajattelin, että voitais tähän missä me nyt ollaan parkissa, niin laittaa toi teltta pystyyn. Kasataanpas teltta. nythän se ei ole muuta kuin vaan sormia napsautta, niin se on valmis. Siinä se nyt on. Meidän tulevan yön nukkumapaikka. Mulla on vähän semmosia uusia kokeiluja mielessä se kaminan suhteen. Pitää katsoa, pitääkö tässä lähteä Pajerolla etsiä kiviä eikä lintuja. Mutta otetaan siitä kohta video. Palataan asiaan. Käytiin hakemassa aarteita. Kiviä. Laitetaan tehdään meille varaava leivin uuni. Taakse mahtus tähän, tästä on hirmu kuuma tämä, niin tähän mahtus paljon. Nyt ei ole mitään ollut. Huomenta. Teltassa oli joku ehkä 4 astetta lämmintä aamulla. Kyllä tuossa siis pikkuteltassa enemmän oli lämmintä ja sitten oltiin saman peiton alla, niin kyllä siellä tarkeni nukkua. Rupesin aamupalaa laittaa, näköjään vettää tuo linssi huurun täällä lämpimässä teltassa. Näkisikö sitä jotakin? Riveet. Sitten ajattelin paistaa noita kananmunia. Aamupalaa ja sitten lähdetään etsiä uusia metsästyspaikkoja. Mikä se on? Mikä? Oho. Mikä se oli? Se on tehnyt kovasti. Pysähyttiin tekemään ruokaa. Tuossa oli kivan näköinen metsä tuossa vähän aikaisemmin tuolla pari kilsaa tonne päin, niin mä syödään nyt tässä ja sitten hissukseen pysähytään sinne hyvään metsän kohdalle ja käydään kävelemässä siellä jonkun mittainen lenkki, käydään katsoa löytyykö lintuja. taas mentiin semmonen lenkki, että eipä näkynyt mitään. Ei haittaa, oli vähän nättiä maastoja. Kiva oli saada raitista ilmaa. Nyt lähdetään varmaan etsiä leiripaikkaa. Niinpä. No niin, nyt on ilta kello 7 ja ollaan takaisin täällä meidän majassa. Siellä on meidän sisäteltta, missä me voidaan nukkua. Kelpaa. Tähän saa tähän telttamalliin kesä- ja talvimalli sisätelttoja, ja toi on talvimalli. Ja meillä on molemmat kesä- ja talvi, kun taisi tulla silloin kaupan päälle, kun ostin molemmat mallit. Sitten tää kamiina on meidän ostettu sukulaisten kanssa toi saunateltta. Tää on saunateltan kamiina oikeesti, mutta on tosi nopea tehdä ruokaa. Tää menee hetkessä kuumaksi, tosta saa aamulla keitettyä kahviveet tossa. Ja sitten polttopuut otin peräkerrin kotoa valmiiksi mukaan, kun on niin työlästä tehdä täällä. Viime syksynä tein kaikki polttopuut täällä. Sitten oli niin sateista ja märkää, niin totesin, että on helpompi, kun otetaan peräkerri perään ja sinne romua niin paljon kuin tarvitaan. Paljonko täällä on tällä hetkellä lämpötila? 5. Mutta veikkaan, että puolen tunnin päästä täällä on 25. Meillä on nyt ovi auki. Ja äskeisellä iltalenkillä muuten, ennen kuin kerkesi tulla pimeä, niin saatiin yksi riekko. Se on ihan kiva. Pitää siivota se riekkoja. Ehkä huomenna syödään sitten riekkoa. Kelpaa. Se tuokaa. Eiku on se tuossa. Nuori lintu. Niin, se olisi viimeinen leiri varmaan purettu. Ja pikku kokkailut tässä, ja todennäköisesti lähdetään ajamaan kotiin päin, vaikka meillä tämä päivä olisi vielä aikaa metsästää, mutta niin, ollaan me tuossa aamu metsästelty. Pitää lähteä kotiin, varmaan huomenna saattaa joutua käymään jo töissä vähän. Työmaalla on aika kiire, niin mennä auttamaan sinne. Ja. Pajero on ihan okosti pelannut. Tuli muuten, en tiedä, selitinkin jo jossain, mutta tuli muuten asennettua inverteri tänne. Ollaan saatu ladattua tämmösiä, esimerkiksi kameran tämmönen lisälaturi on meidän. Saadaan sitä ladattua ja läppäriäkin sais ladattua, mutta ei me täällä ole keretty editoimaan. Ai niin, ja sitten yhdellä offroadipätkällä niin särky tanki yksi kannakkeista, niin pistin tänne sitten tämmösen liinan pitämään sitä ylhäällä. Jospa se jotakin sinä piteellis ja päästäis kotiin asti. Ei oikeastaan muuta haavereita oo. Pajero on tullut kilometrejä, on tullut kyllä jonkun verran yli 1000 kilometriä. Hyvää erää auto. Huonoja teitä on kyllä ajettu.